Marko oli meillä siis kesällä Himoksella puhumassa Mentoroinnista kanavassa. Ja se oli niin vaikuttava, mä kuuntelin sen myöskin. Me haluttiin hänet hartaasti pyytää uudelleen tähän rohkaisupäivään puhumaan tästä mentorointi-aiheesta meille, jonka hän tuossa sukeltaa aika syvälle, että ihokarvat nousi, kun aamupäivän kuunneltiin johtoryhmän kanssa häntä, miten autenttisuus ja se, ketä me itse asiassa ollaan, meidän luonne ja integriteetti on kaikista olennaisinta meissä. Ja mulla nyt hän jatkaa sitä samasta teemasta. Yes, thank you. Preach it on. Thank you, my friend. Thank you very much. Well, it's lovely to be with you. Kiitos, on hienoa saada olla täällä teidän kanssa. Forgive me if I just introduce myself, because I've got no idea what's been said so far. Anteeksi, jos mä esittelen itseni, mä en tiedä oikein mitä tässä on puhuttu. I'm married to Lindsay and we have 5 children. Olen naimisissa Lindsyn kanssa, meillä on 5 lasta. Although they're all much bigger than I am these days, so you know I'm the young one, or the small one, I should say, in the family. Isompia kuin minä. I have the privilege of being the pastor of a church in London. Mulla on etuoikeus olla yhden lontoolaisen seurakunnan pastori. We've planted some churches out, so I get to work with leaders across those churches. Seurakunnan, joka on istuttanut sinne ympäristöön tytärseurakuntia, joten mä saan käytännössä olla monen seurakunnan johtajana. I also get to be part of the leadership of New Wine in the UK. I've done that for 30 years. Ja olen 30 vuotta ollut myös Britannian New Winein johtajien joukossa. And I'm part of the leadership of an organisation called Tear Fund, which is an international aid organisation that does stuff around the world. Ja kuulun myös tämmöisen Tear Fund-säätiöön, joka on tämmöinen kansainvälinen laupeuden työjärjestö. So I've literally just come back from Uganda and Rwanda, where we've been working, and it's been really inspiring seeing what God has been doing there. Tulin juuri Ugandasta ja Ruandasta, jossa tämä järjestö työskentelee, ja se oli todella inspiroivaa nähdä sitä taas. What I'd love to do this afternoon, if you're up for this. If you're not up for it, I haven't got anything else. Mulla on yksi juttu, minkä mä haluaisin teidän kanssa jakaa, jos se sopii teille. Jos ei sopi, niin ei mulla oikeastaan mitään muutakaan ole. What I'd love to do is just split this hour into 2 parts. Haluaisin jakaa tämän hetken 2 osaan. So the first part, I want to think about leadership and some of the key lessons that we need to know in leadership. Ensin käsitellään johtajuutta ja joitakin avainasioita siinä. One of the things I know is that if you are going to mentor others or be in a mentoring relationship, leadership has got to be a key issue that you understand. Tiedän, että jos haluatte olla mukana mentorointisuhteessa tai olla mentoroimassa jotakuta toista, niin johtajuus on yksi avainteema, jota täytyy ymmärtää. And any leader will tell you leadership is about a continuing learning journey throughout life. Ja kuka tahansa johtaja voi sanoa, että johtaminen on sellainen jatkumo, oppimisen jatkumo läpi elämää, koskaan ei ole valmis. So I know I only look 25, but I'm 60 next year. Näytän 25-vuotiaalta, kuten huomaatte, mutta täytän 60 ensi vuonna. And I've been in leadership in industry and then in the church. Olen ollut johtajana sekä teollisuuden palveluksessa että seurakunnassa. And this is what I know. Ja tämän olen oppinut. The older I get, the less I know. Mitä iäkkäämmäksi tulen, sitä vähemmän mä tiedän. And the more I know, I don't know. Ja mitä enemmän tiedän, mitä en tiedä. I think when I was 30, I thought I knew everything. Okay. Kun mä olin 30, mä ajattelin, että mä tiedän suunnilleen kaiken. When you're nearly 60, you realize you know very little. Ja kun on melkein 60, niin tajuaa, että oikeastaan sitä tietää aika vähän. I took my 24-year-old son out for dinner a couple of weeks ago. Pari viikkoa sitten menin syömään illallista 24-vuotiaan poikani kanssa. And I was amazed to listen to his wisdom of the changes that needed to go on in the world. Mua hämmästytti kuunnella, kuinka viisaasti hän puhui niistä muutoksista, mitä maailmassa tapahtuu ja mitä pitäisi tapahtua. And I smiled at him, thinking in my heart, I used to be just like you. Hymyilin hänelle ja ajattelin mielessä, että tollainen mäkin olin tuossa iässä. And life's journey shapes us, doesn't it?
elämän matka muovaa meitä, eikö vaan? And what we do know is we need to learn all that we can about leadership as soon as we can. Ja on selvää, että meidän täytyy oppia tietämään kaikki, mitä me voidaan tietää johtajuudesta niin varhain kuin mahdollista. And then in the second part, I want to think about the shape of a mentoring relationship. Ja sitten sillä jälkipuoliskolla tätä juttua mä puhun siitä, minkälaista mentorisuhteessa on. So I want to think about the shape of a conversation. Puhutaan ikään kuin sen keskustelun muodosta. I want to think about what we're hoping for as we develop mentoring relationships together. Ja siitä, mitä toivotaan, mihin pyritään, kun muodostetaan mentorointisuhdetta. And I want to think about the natural shape actually of every relationship that we have. Ja oikeastaan puhutaan jokaisen suhteen, mitä meillä on, luonnollisesta muodosta. Because if we understand something of the shape of our relationships, we can understand and help one another to learn the best model and practice for future. Sillä jos me ymmärretään niin kuin luonnollinen suhteiden muoto, niin me voidaan myös auttaa toisiamme ja itseämme ymmärtämään, mitä sitten tapahtuu, kun niitä muodostetaan uudesti. Let me tell you first of all why I believe in mentoring. Saanko ensin kertoa, miksi uskon mentorointiin? 20 years ago, I started a little challenge in the church that I get to lead. 20 vuotta sitten mä käynnistin pienen haasteen seurakunnassa, jota johdan. What I did was I challenged some of the men in the church to come and do a physical challenge weekend once a year. Haastoin joitakin seurakunnan miehiä tulemaan tekemään semmoisen fyysisen haaste viikonlopun kerran vuodessa. So we did climbing the national 3 peaks in the UK, which aren't very high, I realise. Me harrastettiin vuorikiipeilyä Englannissa niillä 3 korkeimmalla vuorella, jotka ei nyt niin älykorkeita ole, kuten tiedätte. We hit the 15 highest points in the UK through a 35-mile walk in 24 hours. Me tehtiin semmoinen 50-60 kilsan vaellus. We did all sorts of challenges. Ja muita haasteita. And then, 10 years after doing that, this is what I found: my knees hurt and my hips hurt. 10 vuotta sen jälkeen mä huomasin, että mulla on polvet ja lonkat kipeänä. So I suggested to the guys in my church that we all took up cycling. Ja mä ehdotin porukalle sitten, että vaihdetaan ja ruvetaan harrastamaan pyöräilyä. It was kinder on the knees and kinder on the hips. Se oli ystävällisempää polville ja lonkille. We now have a group of about 140 of us in the church who cycle, men and women, all the time. Meillä on 140 pyöräilijän ryhmä, miehiä ja naisia. And the trouble is, every year more young people join. Ongelma on, että joka vuosi tulee yhä enemmän nuoria ihmisiä mukaan. So those of us who are at the top end of the group find it harder work. Ja niinpä me, jotka ollaan siellä yläpäässä, niin se käy yhä raskaammaksi meille. We were cycling from Land's End to London, which is about 120 miles a day for 3 days. Meillä oli semmoinen pyöräretki, jossa tuli suunnilleen 200 kilsaa päivässä 3 päivän ajan. Land's End, sitten West. Sieltä Lontooseen. Southernmost tip of England up to London. Just sieltä niin kuin lounaiskärjestä. It's a long way. That's all you need to know. It's a long way. Pitkästi siis. And I didn't realize at the time that I needed a new hip. Siihen aikaan mä en tiennyt, että mä tarvitsisin lonkkaproteesin. I knew my hip hurt. Tiesin mä, että se on kipeä. But I didn't realize that I'd completely knackered it. I don't know what the Finnish word is for that. Mutta en mä tiennyt, kuinka se oikeasti oli. And after about 100 miles on the first day, I was struggling. 150 kilsaa kun oli mennyt, niin mulla teki jo tiukkaa. And a group of guys got round me and encouraged me for the last 20 miles. Ja sitten niin kuin semmoinen pikku ryhmä kertoi siihen mun ympärille, kun me polettiin, ja ne tsemppasi mua koko viimeiset 30 kilsaa. And the next day, rather than cycling off on their own, they all started with me and stuck with me throughout the whole day.
Ja seuraavana päivänä sen sijaan, että ne olisi painunut omaa vauhtiaan kauas eteenpäin, niin ne jäi siihen mun ympärille ja koko päivän ne niin kuin kulki mun matkassa ja tuki. And on the final day they did the same. Ja viimeisenä päivänä ne teki sen saman. And this is what I know, I completed the ride, not because I completed it, but because they enabled me to complete it. Ja mä tiedän sen, että mä selvisin siitä matkasta vain sen takia, että ne toiset sai mut selviämään. Mentoring does the same thing. Mentorointi tekee tämän saman asian. We walk alongside somebody to enable them to achieve more than they could do on their own. Kulimme jonkun rinnalla, jotta voimme mahdollistaa heille sen, että he voivat saada aikaan enemmän kuin mitä he olisivat muuten saanut. So many leaders walk through life on their own. Tosi monet johtajat vaeltaa läpi elämän yksin. They think that all the leadership responsibility is on their shoulders. Ja ajattelee, että koko johtajuusvastuu se lepää mun harteilla. They feel as though it's all down to them. Tuntuu siltä, että kaikki riippuu minusta. But isn't it interesting how Jesus had a small group around him? Mutta ei kokki mielenkiintoista, miten Jeesuksella oli se pienryhmä koko ajan ympärillään. He never walked on his own. Hän ei koskaan ollut omillaan siinä He mielessä. always had others encouraging him. Hän oli aina mukana toisia, jotka rohkaisi häntä. And that's what we need. Sitä me tarvitaan. Because leadership can be really difficult. Sillä johtajuus voi olla tosi vaikeaa. Whatever age you are, leadership can be difficult. Olit se missä iässä tahansa, johtajuus voi olla vaikeaa. And leadership has a fairly bad report in the press these days. Johtajuudella ei ole kovin hyvä maine lehtien silmissä nykyään. We have politicians who fail through lack of transparency. Meillä on poliitikkoja, jotka romahtaa sen takia, että he ovat tarpeeksi avoimia. We have sports personalities who fail through lack of humility. Ja meillä on urheilusankareita, jotka epäonnistuu, koska heiltä puuttuu nöyryys. And we have church leaders who fail through lack of character development. Ja meillä on seurakuntien johtajia, jotka epäonnistuu sen takia, että heiltä puuttuu luonteen kypsyyttä. So the question is, what can we do about that? Mitä tälle voidaan tehdä? Six things, just to help us this afternoon. 6 asiaa, jotka auttaa meitä varmaan tänään. The first is this, it's not about you. Ensimmäinen, kyse ei ole sinusta. The leadership of your church, your group or your organization is not about you. Seurakuntasi tai kirkkosi tai järjestösi johtaminen, se on asia, joka ei ole kiinni sinusta. It's not just about what you bring to leadership. Eikä siitä, mitä sinä tuot siihen johtajuuteen. Therefore, carry humility close to your heart. Kuljeta siksi nöyryyttä mukanasi lähellä sydäntä. It is amazing what leaders can accomplish if they don't mind who gets the credit. On hämmästyttävää, miten paljon johtajat voivat saada aikaan silloin, kun he ei piittaa siitä, kelle se kunnia tulee. If a leader can encourage others to achieve and celebrate their achievements, others will follow that leader. Jos johtaja pystyy rohkaisemaan toisia menestymään ja juhlimaan heidän menestystään, sitä johtajaa seurataan. Leadership is not about your title or an entitlement. It's about your passion to enable others to achieve. Johtajuudessa ei ole kysymys siitä, minkä viran tai tittelin on saanut, vaan siitä intohimosta, jolla johtaja auttaa toisia menestymään. So before we pick up any mantle of leadership, any seat of leadership, let's carry humility close in our hearts. Joten ennen kuin otamme vastaan minkäänlaista johtajuusasemaa, pidetään nöyryys syvällä sydämessä. I've been enormously blessed in my life. The church that I get to lead has grown quite well. Minua on siunattu valtavasti tässä elämässä. Se seurakunta, jota olen johtanut, on kasvanut aika hyvinkin. And people ask me, say, Mark, how did you make that happen? Ja ihmiset kysyvät minulta, että Mark, kuinka sä sait sen onnistumaan? The truth is, I had very little to do with it. Totuus on, että ei mulla ole kovinkaan paljon tekemistä koko onnistumisen kanssa. I had a lot of people who wanted it to happen.
Mulla oli siellä paljon ihmisiä, jotka halusi, että se kasvu tapahtuu. I had a church family who committed to volunteer to make it happen. Ja mulla oli seurakuntaperhe, jotka oli sitoutuneita olemaan vapaaehtoisena auttamassa siinä, että se tapahtuisi. I had a staff team who committed to make it happen. Ja mulla oli henkilökuntatiimi, jotka myös oli sitoutuneita tekemään sen, että se tapahtuisi. And all I did to make it happen was celebrate everybody else. Ja mä tein ainoastaan sen, että mä juhlin ja rohkaisin kaikkia niitä toisia. And what I noticed was the more I celebrated everybody else's fruitfulness in life, Ja mä huomasin, että mitä enemmän mä annoin tunnustusta ja kehuin toisten hedelmän kannolle tehtävissään ja elämässä, the more people wanted to be part of our team. sitä useammat ihmiset halusi päästä mukaan meidän tiimiin. I had a conversation with a member of my church just before Easter. Keskustelin just ennen pääsiäistä erään seurakuntani jäsenen kanssa. And I asked her what her hopes were for this year. Kysyin, mitä toiveita hänellä oli tätä vuotta varten. And she talks about wanting to make a difference with her life. Ja hän sanoi, että hän haluaa, että mun elämällä on todella merkitystä. And I said to her, do you have any plan for how that's going to come about? Have you got any actions that you're going to put into place? Ja mä kysyin, että onko sulla jotakin suunnitelmaa, kuinka tämä toteutetaan, jotain käytännön toimia, mitä aiot tehdä? She said, no, I've not got that worked out yet. Ja hän sanoi, että no, en mä oikeastaan siitä ole vielä selvillä. So I just said to her, why don't you join the staff team of the church? Joten mä ehdotin, että no entäs jos sä liittyisit seurakunnan henkilöstötiimiin, and you work for us 2 days a week, jos sä tekisit töitä meille 2 päivää viikossa, and we won't pay you, ja me ei makseta sulle, but we'll help you make a difference with your life. mutta me autetaan sua siinä, että sä saat todella jotain merkittävää aikaan elämälläsi. Well, she said to me, I'll have to go and talk to my husband about that because, you know, we'll be less money coming into the house. Hän sanoi, että no, mun täytyy jutella siitä aviomiehen kanssa, koska meidän budjetti tietysti pienenisi sen myötä. I spoke to her on Easter Day. Puhuin myös nyt pääsiäissunnuntaina hänen kanssaan. I said, I just want to see where you are in that conversation. Ja sanoin, että hei, että olisi kiva kuulla, missä sä oot menossa tämän asian kanssa. Because I've got something in mind for her. Mulla oli jo valmiiksi jotain häntä varten. And she said, yes, I'm ready to start work on Monday the 16th of April. Hän sanoi, että kyllä, mä oon valmis ja aloittaisin maanantaina huhtikuun 16. And the truth is, she'll make something happen. Tosiasia on, että hän tekee todella jotain, saa todella jotain aikaan. All I get to do is celebrate her achieving. Ja mulle riittää se, että mä vaan niin kuin annan kiitosta siitä, mitä hän saavuttaa. So Tunnustusta leadership is not about you. Johtajuudessa ei ole kyse teistä. Secondly, remember how you make people feel. Toinen asia, muista millaiseksi sinä niin kuin saat ihmiset tuntemaan olonsa. Just for one moment, complete honesty in the room. Nyt yksi pieni hetki, ollaan täysin rehellisiä tässä huoneessa. How many people can remember the sermon that was spoken in their church 4 weeks ago? Kuinka moni muistaa saarnan, joka omassa seurakunnassa puhuttiin 4 viikkoa sitten? Raise a hand if you can remember. Nosta käsi, jos pystyt muistamaan. Okay, there you go. Tässä te näette tämän. It's really difficult to remember the words that we use. On vaikeita, tosi vaikeita muistaa sanoja, mitä me on käytetty. And it's pretty depressing considering how much work we put into those words. Se on aika masentavaa oikeastaan, kun ajattelee, kuinka paljon vaivaa me nähdään niiden sanojen eteen. But people will never forget how you made them feel. Mutta sitä ihmiset ei koskaan unohda, millaisen olon sä sait heille aikaan. They may forget what you do, He saattaa unohtaa sen, mitä sä oot tehnyt, but they will never forget how you make them feel. mutta ei koskaan sitä, millaiseksi sinä teit heidän olonsa. In our interactions with people, we can either leave them feeling great or we can leave them feeling broken. Kun me ollaan tekemisissä ihmisten kanssa, niin me voidaan joko saada heidät jäämään niin kuin sen kanssa, että mulla on mahtava olo, tai sen, että mulla on surkea olo. Every interaction we have as a leader with people should leave them feeling filled up and not emptied.
Jokaisen kohtaamisen, joka meillä johtajina on toisten ihmisten kanssa, pitäisi saada ne toiset kokemaan, että he on saaneet jotain, he on tullut täytetyiksi, eikä niin, että he on jäänyt tyhjiksi. A good leader is always conscious of how they make people feel. Hyvä johtaja tietää koko ajan, millaisen olon ihmiset hänestä saa tai mihinkä tilaan ihmiset jää hänet kohdattuaan. Thirdly, remember that leadership is a calling. Ja kolmanneksi, muista, että johtajuus on kutsumustehtävä. It's not a position. Se ei ole mikään asema. It's a calling that we're to walk humbly in. Se on kutsumus, jota täytetään nöyrästi vaeltamalla. It's a big thing to be called a leader. On iso juttu, että tulee kutsutuksi johtajaksi. And if we're a leader, then we have to be accountable. Jos me ollaan johtajia, meidän täytyy olla tilivelvollisia. That's part of mentoring. Se on osa mentorointia. Is an accountability process for us in our calling. Mentorointi on meille tämmöinen tilivelvollisuusprosessi oman kutsumuksemme suhteen. Because the truth is in any leader there will be failure. Sillä totuus on, että jokaisessa johtajassa on myös epäonnistuja. Each of us will go through broken times. Jokainen meistä käy läpi aikoja, jolloin asiat murtuu ja menee pieleen. Each of us will go through insecurity. Jokainen meistä kokee epävarmuutta. And if we're accountable to somebody else, they can help guide us through that. Ja jos me ollaan tilivelvollisia jollekulle toiselle, niin silloin tämä toinen voi auttaa meitä selviämään niiden vaiheiden yli. And if it's a calling and not a position, then we should be a lifelong learner. Ja jos kyseessä on kutsumus eikä asema, niin meidän tulisi olla elämänmittaisen oppimisen polulla siinä. Fourthly, remember that it's a marathon and not a sprint. Neljänneksi, muista, että kyseessä on maraton eikä pikajuoksu. So many people in life start out being far too busy. Tosi monet aloittaa elämän olemalla aivan liian kiireisiä. We run around thinking everything depends upon our input to it. Me juoksennellaan ympäriinsä ajatellen, että kaikki riippuu siitä meidän panoksesta siihen asiaan. But if it's a marathon, we have to learn pace. Mutta jos kyse on maratonista, niin meidän täytyy ymmärtää, millä vauhdilla voi mennä. I'm sure you've heard the little rhyme that goes like this. Olet varmasti kuullut tällaisen riimin. Mary had a little sheep, was given her to keep. She joined the church in Finland and died from lack of sleep. Marjalla oli karitsa, jonka hän sai hoitaakseensa. Hän liittyi seurakuntaan Suomessa ja kuoli unen puutteeseen. We need to be people who learn pace in life. Meidän täytyy olla ihmisiä, jotka oppii oikean nopeuden, oikean vauhdin tässä elämässä. Isn't it interesting how we invite people into a relationship with Jesus and we use these words, come and find, as Jesus says, life in all its fullness. Eikö ole mielenkiintoista, että kun me johdatetaan ihmisiä Jumalan luokse, me kutsutaan, sanotaan, että tule ja löydä elämä koko täyteydessään. And then we pile onto people responsibilities that just exhaust them. Ja sitten me selitetään heille niin paljon vastuita, että he uupuu. We need to learn to rest. Meidän täytyy oppia lepäämään. We need to learn to work with teams. Ja tekemään tiimityötä. There's a saying, go fast, go alone, go far, go together. On sanonta, kulje nopeasti, niin sä kuljet yksin. Go far, go together. Jos sä haluat kauas, kulje yhdessä toisten kanssa. We need to learn to celebrate others. Meidän täytyy oppia niin kuin juhlimaan toisten menestystä. We need to learn to keep an outward focus in all that we do. Meidän täytyy oppia pitämään ulospäin suuntautuva fokus kaikessa, mitä me tehdään. A leader needs to know when to make those courageous decisions. Johtajan täytyy tietää, milloin on rohkeiden päätösten aika. But in making courageous decisions, to know that they are to co-create the future with others. Ja täytyy myös tietää se, että silloin kun tekee rohkeita päätöksiä, niiden täytyy olla sellaisia, joissa luodaan parempaa tulevaisuutta yhdessä toisten kanssa. Fifthly,
5. asia. Leadership is the ability to translate vision into reality. Johtajuus on kyky kääntää näkyä todellisuudeksi. We can't do that on our own. Sitä me ei voida tehdä omillamme. We all need help. Me kaikki tarvitaan apua. And one of the joys of belonging to something like the New Wine family or a mentoring group or the wider spread of the church Yksi niistä iloista, jotka tulee siitä, että kuuluu New Wine-perheeseen tai tämmöiseen mentoroivaan ryhmään tai laajempaan, is that we learn to walk alongside others who have the same heart and vision as us. on se, että me opitaan kulkemaan toisten rinnalla, joilla on sama sydämen palo, sama näky kuin meillä itsellä. And number 6, Ja 6. kohta. remember that you'll be known for your opinions. Muista, että sinut tullaan tietämään You'll be known for what mielipiteistäsi. you'll be known for what you speak out on, Tiedetään, mistä puhut, but you'll only be remembered for your love. mutta sinut muistetaan ainoastaan rakkaudestasi. It goes back to how we make people feel. Mä palaan takaisin siihen, että minkälaisen olon me ihmisille jätämme. Okay, I'd love to change gear now and think about mentoring. Nyt vaihtaisin aihetta ja siirrytään suoraan mentorointiin. Why mentoring? Miksi mentoroida? Because with mentoring we can tap into the resources of somebody else. Sen vuoksi, että mentoroinnin avulla me voidaan päästä niin kuin, siihen, että käytetään tai hyödynnetään tai autetaan toista hyödyntämään resursseja, jotka hänessä on. Someone who's been there before. Jonkun toisen, joka on ollut siinä jo. Someone who's made the mistakes before us. Tai niin kuin me tarjotaan heille joku, joka on ollut samassa tilanteessa ja ehtinyt jo tehdä ne virheetkin. Someone that we can learn from. Joista voi oppia. And mentors can often help us to see what's inside of us. Mentorit voivat usein auttaa meitä näkemään, mitä meidän itsemme sisällä on. Both for the good that's there and for the things that need improvement. Sekä hyvistä asioista meidän sisällä että niistä, jotka tarvitsee korjausta. A good mentor or a mentoring group Hyvä mentori tai mentorointiryhmä can be your major source of encouragement and motivation to bring change in your own life. voi olla sellainen hyvin tärkeä voimalähde, joka tuo muutosta omaan luonteeseen ja elämään. Okay, if you've got a Bible, would you turn to Exodus chapter 18? Katsotko Raamatusta 2. Mooseksen kirja 18. I wonder if we could read the whole chapter, but you read the whole chapter. Ja Midianin pappi Jetro, Mooseksen appi, sai kuulla kaikki, mitä Jumala oli tehnyt Moosekselle ja kansalleen Israelille, kuinka Herra oli vienyt Israelin pois Egyptistä. Ja Jetro, Mooseksen appi, otti mukaansa Sipporan, Mooseksen vaimon, jonka tämä oli lähettänyt kotiin, ja 2 hänen poikaansa. Näistä oli toisen nimi 18. Chapter 18. Ja näistä oli toisen nimi Gersom, koska Mooses oli sanonut, minä olen muukalainen vieraalla maalla, ja toisen nimi Eliezer, koska hän oli sanonut, isäni Jumala oli minun apuni ja pelasti minut Faaraon miekasta. Ja Jetro, Mooseksen appi, tuli hänen poikiensa ja hänen vaimonsa kanssa Mooseksen luo erämaahan, jossa tämä oli leiriytynyt Jumalan vuoren juurelle. Ja hän käski sanoa Moosekselle, minä, Jetro, sinun appesi, minä vaimosi 2 poikansa kanssa olemme tulleet luoksesi. Niin Mooses meni appiansa vastaan, kumarsi ja suuteli häntä, ja kun he olivat tervehtineet toisiansa, menivät he telttaan. Ja Mooses kertoi apelleensa kaikki, mitä Herra oli tehnyt Faaraolle ja egyptiläisille Israelin tähden, ja kaikki ne vaikeudet, jotka heitä olivat kohdanneet matkalla, ja kuinka Herra oli pelastanut heidät. Ja Jetro iloitsi kaikesta siitä hyvästä, mitä Herra oli tehnyt Israelille pelastaessaan heidät egyptiläisten kädestä. Ja Jetro sanoi, kiitetty olkoon Herra, joka on pelastanut teidät egyptiläisten ja Faaraon kädestä, Herra, joka on pelastanut kansansa egyptiläisten vallasta. Nyt minä tiedän, että Herra on suurempi kaikkia jumalia, sillä sen tähden, että egyptiläiset ylpeilivät, on heidän näin käynyt. Ja Jetro, Mooseksen appi, toimitti polttouhrin ja teurasuhreja Jumalalle, ja Aaron ja kaikki Israelin vanhimmat tulivat aterioimaan Mooseksen apen kanssa Jumalan eteen. Seuraavana päivänä Mooses istui tuomitsemaan kansaa, ja kansa seisoi Mooseksen ympärillä aamusta iltaan asti.
kun Mooseksen appi näki kaiken, mitä hän teki kansalle, sanoi hän, mitä tämä puuha on, jota sinulla on kansan kanssa? Miksi sinä istut yksin ja kaikki kansa seisoo ympärilläsi aamusta iltaan asti? Mooses vastasi apellensa, kansa tulee minun luokseni kysymään Jumalalta neuvoa. Kun heillä on jokin riita-asia, tulevat he minun luokseni ja minä ratkaisen heidän riitansa ja ilmoitan heille Jumalan säädökset ja lait. Niin Mooseksen appi sanoi hänelle, siinä sinä et menettele viisaasti. Sinä uuvutat sekä itsesi että tämän kansan, joka on kanssasi, sillä tämä tehtävä on sinulle liian raskas, etkä sinä voi sitä yksinäsi toimittaa. Kuule nyt, mitä minä sanon. Minä neuvon sinua ja Jumala on oleva sinun kanssasi. Ole sinä kansan edusmies Jumalan edessä ja saata sinä sen asiat Jumalan eteen ja opeta heille säädökset ja lait ja neuvo heille tie, jota heidän on kuljettava ja mitä heidän on tehtävä. Mutta valitse koko kansasta kelvollisia ja Jumalaa pelkääväisiä, luotettavia ja väärää voittoa vihaavia miehiä ja aseta ne heille 1150 ja 10 päämiehiksi. Nämä tuomitkoot kansaa joka aika. Kaikki suuret asiat he saattakoot sinun tietoosi, mutta kaikki vähäiset asiat ratkaiskoot itse. Huojenna näin jotakin itseltäsi ja kantakoot he kuormaa sinun kanssasi. Jos näin teet ja Jumala itse sinua näin käskee, niin sinä jaksat sen kestää ja kaikki tämä kansa saa mennä rauhassa kotiinsa. Ja Mooses noudatti appensa puhetta ja teki kaiken, mitä tämä oli sanonut. Mooses valitsi kelvollisia miehiä koko Israelista ja asetti heidät kansan johtoon 1150 ja 10 päämiehiksi. Nämä tuomitsivat kansaa joka aika. Vaikeat asiat he lykkäsivät Moosekselle, mutta vähäiset asiat he ratkaisivat itse. Sitten Mooses saattoi appensa matkaan ja tämä meni omaan maahansa. Thank you so much. There's so much in that passage. Tässä luvussa on paljon asiaa. The father-in-law of Moses saw what he was doing that wasn't good. Mooseksen appi näki, että se mitä Mooses teki ei ollut hyvää. And he came and spoke wisdom into his life. Ja hän tuli ja puhui Mooseksen elämään viisautta. He saw that he was exhausting himself with the ministry. Hän näki, että Mooses uuvutti itsensä siinä palvelutyössä. He saw that the burden was getting too much for him to handle. Hän näki, että Mooseksen taakka alkoi tulla liian raskaaksi kantaa. And with humility he offered some help and advice. Nöyryydellä hän tarjosi neuvoja. He saw that Moses wasn't taking time off or spending time with his wife. Hän huomasi, että Mooses ei pitänyt vapaata eikä myöskään viettänyt aikaa vaimonsa kanssa. This is the thing. Moses' father-in-law didn't tell him what to do. Juju on tässä. Mooseksen appi ei kertonut Moosekselle, mitä tämän pitäisi tehdä. He helped Moses to discover what to do within himself. Vaan auttoi Moosesta huomaamaan itse, mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä. A good mentor is not there to reproduce who the mentor is in somebody else's life. Hyvä mentori ei ole sellainen, joka tuottaa toisen elämässä sitä, mitä hän itse on. But is there to bring out the creative gifts and talents of another person to enable them to be the unique person God's called them to be. Vaan hänen tehtävänsä on auttaa siinä toisessa henkilössä nousemaan esiin ne ainutlaatuiset kyvyt, joita hänellä on, niin että hän voi tulla siksi, joksi Jumala oli hänet tarkoittanut. A good mentor is somebody who will pose questions and offer challenges. Hyvä mentori on sellainen, joka asettaa kysymyksiä ja antaa haasteita. And will help us to think about the direction of our lives. Ja saa meidät ajattelemaan oman elämämme suuntaan. A good mentor is someone who will look and help set good boundaries for us. Hyvä mentori on sellainen, joka katsoo ja näkee ja auttaa meitä asettamaan sopivat rajat omaan elämäämme. So they will challenge us to find days off and space to relax and time to think. He haastavat meitä pitämään vapaapäiviä ja käyttämään aikaa ajattelemiseen. Generally speaking, a good mentor is somebody who has made mistakes in their own lives.
Yleisesti ottaen hyvä mentori on sellainen, joka on tehnyt virheitä omassa elämässään. And therefore comes from that perspective. Ja siksi pystyy lähestymään asioita siitä näkökulmasta. To help those of us who are being mentored not to make the same mistakes in Ja our auttamaan lives. niitä, joita mentoroidaan välttämään tekemästä niitä samoja virheitä. So what happens when you get with a mentor? Mitä siis tapahtuu, kun tapaat mentorin? Käyt keskustelun hänen kanssaan. I want to draw some stuff on the board here, which I hope will be helpful. Mä piirrän jotain tähän taululle, joka toivottavasti selkeyttää asiaa. Every relationship goes through the same sort of shape. Kaikissa ihmissuhteissa on oikeastaan samanlainen perusmuoto. When you meet someone for the first time, Kun tapaat jonkun ihmisen ekaa kertaa, a new friend, uuden ystävän, life feels great. elämä tuntuu mahtavalta. Because immediately you find the things that are in connection with one another. Koska silloin löydetään hetkessä asioita, mikä yhdistää meitä toisiimme. So your relationship in that first part of your being together feels fantastic, and it's called the honeymoon part of a relationship. Niinpä sen suhteen alkuvaihe tuntuu erityisen hienolta ja sitä nimitetään ihmissuhteen kuheruskuukausivaiheeksi. It's when it feels as though this is the best friend I've ever found. Silloin tuntuu, että tämä uusi tyyppi on paras ystävä, jonka mä oon koskaan tavannut. But any of you who've been in a relationship for any length of time will know that the honeymoon part doesn't last forever. Mutta kaikki teistä, jotka on ollut jossakin ihmissuhteessa pidemmän aikaa, tietää, ettei se kuheruskuukausivaihe kestä The ikuisesti. honeymoon part comes down often to a place of conflict. Se johtaa usein lopulta ristiriitaan. We've gone from a place of everything being good to irritating each other. Me ollaan tultu siitä alusta, jossa kaikki tuntui hienolta, siihen, että nyt tuntuu, että kaikki toisessa ärsyttää. And some relationships last that and others don't. Toiset suhteet selviävät tämän vaiheen yli, toiset eivät. A mentoring relationship would go through this same shape. Mentorointisuhteessa toimii tämä sama kaava. It will then go from that conflict period Sitten tästä jännitevaiheesta down to siirrytään a period of difficulty. Alaspäin vaikeuksien vaiheeseen. So you'll find that actually that's a place where a relationship either really dies or begins to live. Ja silloin huomataan, että on tultu pisteeseen, jossa todella on niin, että tämä suhde joko päättyy tai sitten se alkaa kasvaa. And if it's going to live, it comes up to another place here. Jos se jää eloon ja alkaa kasvaa, se kehittyy sitten tähän vaiheeseen, joka piirrettiin tänne oikeaan reunaan. Called partnership. Kumppanuuteen. Partnership is never the same height as the honeymoon period. Kumppanuusvaiheessa ei olla koskaan niin korkealla kuin siinä kuheruskuukausivaiheessa. Partnership is a relationship that has decided it's going to last. Kumppanuudessa on kyse suhteesta, jossa on päätetty, että tämä kestää. Now, anybody here who's married will be 3 steps ahead of me. Kaikki te, jotka olette naimisissa, olette 3 pykälää minua edellä tässä kaaviossa. And will be telling me this is a cycle that you go through regularly. Ja niinpä nyt paljastetaankin, että tässä on kyse sellaisesta kehästä, joka pyörii jatkuvasti. And that is true. Se on totta. But it's helpful to know the shape of it. Mutta auttaa, kun tietää sen muodon ja sen luonnollisen kulun. It's helpful to know where you are in that relationship. On hyödyllistä tietää, missä kohtaa itse on siinä omassa suhteessaan. Because the conflict and the difficult areas, although are below the line and seemingly negative, are often the places of growth. Koska konflikti, ristiriitavaihe ja sen vaikeuksien vaihe, vaikka ne näyttää olevan nollatason alapuolella, on usein niitä, jotka mahdollistaa kasvun. Because those are the areas that make this more sustainable. Niiden läpikäyminen tekee tästä kumppanuusvaiheesta kestävämmän. So hold that picture in your head. Is that okay?
Pidä tämä kuva mielessäsi, kun mennään eteenpäin. I then want to talk about, I want to give you another shape. This is the shape of what a conversation should look like. Seuraavaksi kuvataan, millainen muoto keskustelulla yleensä on. So when we have a conversation, we meet one another here and we begin the conversation. Keskustelu alkaa, me tavataan silloin pisteessä tämä. And we begin the conversation, and when we begin the conversation can go in any direction. Keskustelu voi lähteä mihin tahansa suuntaan. Could go up there, could go down there. Tuonne ylös tai tänne alas. But the conversation needs to happen. Mutta keskustelun täytyy tapahtua. Mitä tuolla jotain liikkeellä. Then due to time, at some point that conversation is going to come to a close. Ja ajalliset rajoitteet on olemassa, jossakin vaiheessa se keskustelu myöskin loppuu. Okay. That is the general shape of every conversation we have. Tämä kuva vastaa sitä jokaisen keskustelun yleistä perusmuotoa. Let me illustrate this. Kuvitan tätä vähän. Say, great drawing. Say we have a conversation. Oletetaanpa, että meillä on tässä keskustelu. And we meet one another. Kohtaamme toisemme. And our conversation is about relationships. Ja me keskustellaan ihmissuhteista. That conversation can be about, I've got no idea what relationships you have, so that conversation can go one way or the other way. Aluksi mulla ei ole mitään aavistusta, millaisia suhteita sulla on, joten tämä voi lähteä mihin suuntaan vaan. We can hold that conversation for a period of time. Voimme jatkaa sitä keskustelua jonkun aikaa. Hoping in that the conversation leaves someone feeling good. Ja toivotaan, että se johtaa että johonkin, mikä saa toisen knowing that rakentumaan. in the conversation we can go through the honeymoon, conflict, difficult partnership shape. Tietäen, että tämän yhden keskustelun sisällä me voidaan käydä ne samat vaiheet, kuherruskuukausi, konflikti, vaikeudet ja kumppanuus. But at the end of the conversation we need to go somewhere. Mutta keskustelun päättyessä meidän täytyy mennä johonkin. We can't leave it open-ended. Sitä ei voi jättää levälleen. So we have to bring it into land. Sitä täytyy koota ja sen täytyy jotenkin laskeutua johonkin. So the conversation is the what. Keskustelussa on siis kyseessä what are we going to discuss? Mistä puhutaan siis aihe. And then it's the now what. It's the what. It's the so. Now what? Ja sitten sen keskustelun kuluessa, no mitä nyt vaihe. No, I've got that wrong. It's the so what, and then the now what. Tai niin kuin mitä siitä vaihe, siis siitä teemasta. Ja sitten lopussa on entä sitten vaihe. That's called nerves. It's called nervousness. I got that wrong. So the what, the conversation is we're going to have a conversation about relationship. Se mitä niin kuin täältä alusta oli se aihe ja se oli nämä ihmissuhteet tässä esimerkkikeskustelussa. We're going to open this conversation up and we're going to go so what about the relationship? Avattiin se keskustelu ja sitten puhuttiin eri tavoin siitä, että no entä mitä nyt sitten puhutaan, mitä ne sisältää ne ihmissuhteet. But the end of the conversation has got to get to the now what? Where's the way forward? Ja lopettaessa täytyy päästä johonkin johtopäätökseen, kuinka tästä jatketaan. If you put that into a mentoring relationship, jos sijoitat tämän kuvion mentorointisuhteeseen, it can be so helpful. Se on todella hyödyllistä. Knowing that within this, the conversation is always going to go like that. Ja kun vielä tietää sen, että tässä sisällä se keskustelu aina noudattaa sitä vaikeudet ja kumppanuuskaavaa. So that at the end we walk out of here together. Patrick Lencioni. Niin että lopuksi sitten jatketaan eteenpäin yhdessä. Patrick Lencioni. I don't know if you've read any of his books. En tiedä, oletteko lukeneet hänen kirjojaan, niitä on suomeksi. 5 Dysfunctions of a Team. 5 tiimin dysfunktiota. 5 Failures of a CEO. 5 toimitusjohtajan virhettä. He has 5 ways of doing everything. But anyway. Hänellä on aina 5 sitä ja sitä. He says this. Hän sanoo näin. When I have a staff meeting, kun minulla on henkilökunnan kokous, at the beginning of the staff meeting, I come in and I bring some ideas. The what? Niin sen
alkajaisiksi minä tuon sinne jotakin ideoita tai teemoja, se on se what, mitä. He says, I pay my team very well. I don't pay my team very well, but he pays his team very well. Patrick sanoo, että mun tiimiläisillä on hyvä palkka. Mark taas sanoo, että mun tiimiläisillä ei. He says, if the so what of the conversation doesn't cause conflict within the staff meeting, he is disappointed. Patrick sanoo, että jos se keskustelu, tämä ydinosa, kun puhutaan niistä asioista, jos se ei johda konfliktiin, niin se on pettymys. Because if we're not going through this shape all the time, we're not being honest with one another. Sillä jos me ei siinä keskustelussa seurata tätä äsken läpikäytyä kaavaa koko ajan, jos se ei toteudu, niin silloin me ei olla rehellisiä. But he says, at the end of the conversation, we are the closest team you could ever have. Mutta kun se toimii, niin sitten keskustelun lopussa me ollaan tiivein tiimi, mitä voi olla. And the more you do this, the more honest the relationship is, the further that conversation will go. Ja mitä enemmän teette tätä, sitä rehellisemmäksi se keskustelu tulee ja sitä pitemmälle, sitä parempiin saavutuksiin se tiimi pääsee. Does that make sense? Tuntuuko järkevältä? Okay, I'm going to draw you a third picture. Sitten tulee kolmas kuva. This is what I've been getting to. Tähän olen pyrkinyt. This is the shape of a mentoring relationship. Tässä kuvataan mentorointisuhteen muotoa, hahmoa. In a mentoring relationship, there should be support. Mentorointisuhteessa pitää olla tukeva aspekti. Support's really important, isn't it? Se on tosi tärkeää, eikö vaan? When you sit with somebody and they tell you what you're doing, what they're doing, kun istut jonkun kanssa ja hän kertoo mitä tekee, what you're hoping they'll do is support you. Toive on, että häntä tuetaan. They'll encourage you. Ja, they'll speak good things into your life. Että mentori rohkaisee ja puhuu hyviä asioita mentoroitavan elämään. But there's another axis here which is challenge. Toisella akselilla on sitten haastaminen. Because a mentoring relationship should also bring challenge to a relationship. Sillä mentorointisuhteessa on tarkoitus aina olla mukana myös haastetta. Now, far be it from me to say anything against any church. Olisi se minusta, että sanoisin jotakin pahaa jostakin seurakunnasta. But low support and low challenge. Mutta jos on vähäinen tuki ja niukasti haastetta, not much support, not much challenge, I think that is probably the worst place to live. Niin siinä paikassa on kaikkein ikävintä elää. That's where much of the Church of England in the UK lives. Siinä paikassa suuri osa Englannin kirkosta elää. So we call that the C of E. That's the Church of England. Of course, higher support and no challenge. Jos tukea on paljon, mutta haastetta ei. That's just living a cozy life. Siitä tulee vaan semmoinen mukava pikkuporvarillinen elämä. A job for life. Työpaikka, jossa voi viihtyä koko ikänsä. Not going to challenge what you do. I'm just going to let you do it and I'm going to say well done all the time. Sua ei haasteta, sä voit tehdä mitä vaan ja koko ajan vaan kehutaan. A mentor who does that is looking for self-affirmation. Mentori, joka mentoroi näin, etsii itse asiassa itselleen vahvistusta tai arvoa. You really do not want a mentor who just tells you how great you are. Että te oikeasti halua sellaista mentoria, joka koko ajan vaan kertoo, kuinka mahtavia te olette. If you've got a mentor who just tells you how great you are, challenge them. Jos teillä on semmoinen mentori, niin haastakaa ne mentorit. Or change them. Tai vaihtakaa. Because that's the worst place to be. Sekin on pahin paikka, missä voi olla. Because you will continue to do the same mistakes you've always done. Sillä silloin asiassa seuraa se, että sä teet aina ne samat virheet uudestaan ja uudestaan. And never fully achieve what God has for you. Etkä koskaan saavuta sitä täysin, mitä Jumala oli varannut sinulle. Of course, low support and high challenge. No sitten, jos on vähän tukea, mutta annetaan kovasti haastetta. That's a place of stress. Siitä tulee stressiä. So someone who says you've got to do this, this and this and they don't give you the support to do it, well, that's very difficult. Jos joku sanoo, että sun tarvii tehdä tää ja tää ja tää, mutta ei tue sua mitenkään, niin siinä on vaikea olla.
And all too often in industry, that's where people live. Aivan liian usein teollisuudessa se on se tilanne, missä työntekijä joutuu elämään. So many people have high targets to reach and very little support to help them Tosi get those monella on targets. tavoitteet asetettu korkealle, mutta hyvin vähän tukea sinne pääsemiseksi. But of course, what we're aiming for is here. Meidän päämäärä on tuolla. High support, Paljon tukea high challenge. ja paljon haastetta myös. That's your place of fruitfulness. Siinä on hedelmällisyyden paikka. That's your place of life. Se on paras paikka elää. That's the place where you will be shaped and molded and made more into the image of God. Siinä paikassa sinua muovataan ja saat tulla yhä enemmän Jumalan kuvan kaltaiseksi. Where you give somebody permission to speak into your life. Siinä paikassa sinä annat jollekulle toiselle luvan puhua elämääsi. And I don't mean just your husband or wife, Enkä tarkoita pelkästään puolisoa, but somebody who watches you, vaan jonkun toisen, joka seuraa sinua. somebody to whom you are accountable, Joku, jolle voit olla tilivelvollinen. somebody you give the permission to challenge you. Joku, jolle sinä annat luvan haastaa sinua. A good mentor lives here. Hyvä mentori asuu täällä. That is our target. Tämä on meidän päämäärä. And we only get there if we understand the shape of the conversation that we can have. Mutta sinne voi päästä vain, jos me ymmärretään se keskustelun muoto ja kulku, joka meillä voi olla. We can have a conversation about your sorry to keep picking on you. We can have a conversation about your relationship. Me voitiin siis nyt keskustella sun ihmissuhteista. And I can say, Ja mä voin sanoa vaikka, I can say you're the best wife in the world. sä oot maailman paras vaimo, siis 2 sormusta. I can say I think you'll be the most supportive wife in the world. Paras tukipuolisolle, mitä voi olla. Be a bit more enthusiastic. Tosi mahtava vaimo. I can say I think every guy in the country would like to be married to you. Niin, että kaikki tämän maan pojat haluaisi sun kanssa juuri naimisiin. But I wouldn't be helping you. Mutta se ei auttaisi sua juurikaan. If I said, I think you're great here. Jos mä sanon, että sä oot mahtava täällä. But maybe we could journey here together. Mutta sitten tuonnekin voitaisiin vielä mennä. Maybe we could have a conversation about this. Ehkä voitaisiin vielä siitä asiasta. Have you thought about that from this perspective? Ja oletko ajatellut asiaa tästä näkökulmasta? We could open up a conversation. Voimme aloittaa keskustelun And you would go away ja sitten lähdet liikkeelle. feeling supported Ja koet, että sinua on sekä and tuettu challenged. että haastettu. And your marriage would be even better. Ja se tuo ihmissuhteet vielä paremmalle tasolle, avioliiton. So many people don't do the challenge Tosi monet ihmiset jättää tämän haastepuolen pois. because we're all good Christians. Mehän ollaan kaikki hyviä kristittyjä, eikö niin? And we all want to say each other's wonderful, Ja me kaikki halutaan sanoa toisillemme, että except behind their backs or under our breath. paitsi selän takana tai omassa mielessä. But if we're honest with one another Mutta jos me ollaan ihan rehellisiä toistemme kanssa and we put ourselves in a position where we are able to be mentored and learn from another, we will grow more into the person that God is calling us to be. jos me asetamme itsemme sellaiseen paikkaan, jossa meitä mentoroidaan, meitä saa mentoroida, niin me päästään paremmin kohti sitä, miksi Jumala alun perin meidät tarkoitti. Is that okay? Eikö? Would you just turn to the person next to you and say one thing that was helpful from any of that? Kääntyisitkö seuraavaksi vieruskaverin puoleen ja mainitsin hänelle yksi asia, joka tässä läpikäydyssä kuulosti hyödylliseltä. Because if we don't talk about what we've seen and learnt, we don't take it home. Sillä jos me ei puhuta siitä, mitä me ollaan nähty ja opittu, niin ei me myöskään viedä sitä mukanamme. And I won't understand a word of what you're saying. Te voitte rauhassa puhua, mä en ymmärrä pätkääkään siitä, mitä te sanotte. So you can be as rude as you like. Voitte olla niin epäkohtelijoita kuin vaan haluatte. So honesty for 5 minutes. Have some conversation. Rehellisesti, 5 minuuttia. Okay, thank you. Is that okay? Get away.
Okay, if we could come back together for just a moment. No sitten valitettavasti täytyy keskeyttää ja kootaan tätä juttua vielä hetki. We're going to break for our afternoon cup of tea in a minute. Nyt pidetään brittiläisittäin teetauko ihan kohta. Sorry. If it were in England, we'd have stopped at 3 o'clock. Jos oltaisiin Englannissa, niin se olisi 3 o'clock sharp, 3. But just, and we're going to go into groups to talk about some of this. Ja sitten tullaan jakautumaan ryhmiin ja keskustellaan näistä asioista. But just for some feedback, how many people found something of what we've done in the last hour helpful? Just raise a hand. Mutta palautetta, kuinka moni koki, että tämä, mistä puhuttiin, oli hyödyllistä? Okay, that's really encouraging. Thank you. Rohkaisevaa, kiitos. I was just sharing, we do this in our church. Mä kerroin just Pekalle, että me tehdään tätä meidän seurakunnassa paljon. We have a mentoring scheme across our whole church. Meillä on semmoinen mentorointikaavio, joka kattaa koko seurakunnan. That has now overflowed from our church into the local school. Ja se on nyt niin kuin valunut yli meidän seurakunnasta niin, että sitä toteutetaan myös paikallisessa koulussa. And the head teacher of the local school has invited us in to mentor the children who are on the verge of being excluded from the school. Koulun rehtori on kutsunut meitä, siis pyytänyt seurakunnasta ihmisiä tulemaan mentoroimaan niitä lapsia, jotka on siinä kintaalla, että joudutaanko heidät erottamaan koulusta. We've been doing that for 2 years now. Me on tehty sitä nyt 2 vuotta. And we've just looked at the data research. The school have done it for us. They've done an analysis of the results of our mentoring in the school. Koulu on tehnyt sellaisen tilaston siitä, mitä vaikutusta tällä mentoroinnilla on ollut. Me hiljattain saatiin nähdä sen. And the results are that within 3 months of us entering into a mentoring relationship with a child who's going to be excluded. Ja tulos on, että 3 kuukauden kuluessa siitä, kun tällainen mentorointisuhde on aloitettu lapsen kanssa, joka on menossa mönkään. About 80% of them within 3 months are seen as high achievers. 80% näistä lapsista onkin jo niitä hyvin suorittavia. It's simply through someone believing in them. Se johtuu yksinkertaisesti siitä, että joku uskoo heihin. Helping them to understand their own feelings. Auttaa heitä ymmärtämään, miksi heistä tuntuu siltä, miltä tuntuu. Giving some framework to their behavior. Antaa niin kuin jonkinlaiset kehykset ja kartan, millä voi ymmärtää omaa käyttäytymistä. And then helping them discover a map for the future. Ja auttaa heitä löytämään kartan, jolla on reitti tulevaisuuteen. And half the time they've got no idea really about the theory behind it. Enimmäkseen he ei tiedä mitään tämän asian teoreettisesta taustasta. But the results are there for all of us to see. Mutta tulokset on kaikkien nähtävillä. And in every mentoring relationship that I have or my colleagues have, jokaisessa mentorointisuhteessa, jossa olen mukana tai mun kollegat on mukana, we would take people through this process. Me kerrotaan ihmisille, miten tämä prosessi menee ja viedään heidät sitä pitkin. And I will say to them, there will be times when you leave this room. Ja mä sanon, että tulee kyllä päiviä, jolloin sä lähdet tästä huoneesta. And you'll think I'm the worst person in the world. Ja ajattelet, että mä oon maailman surkein tyyppi. When you think that, remember mutta kun ajattelet sitä, niin muista. I'm only doing this because I believe in you. Mä teen tätä vain siksi, että mä uskon sinuun. And I love you enough to challenge you. Ja rakastan sua tarpeeksi niin, että mä välitän haastaa sinua. But I know that challenge is not always comfortable or easy. Tiedän kuitenkin, että haastetuksi tuleminen ei tunnu aina mukavalta eikä se ole helppoa. But it always leads to growth. Mutta se johtaa aina kasvuun.